Remo täällä ja nyt jatketaan Franchise Mode-sarjaa, eli Oilersin johdossa. Tämä on toinen osa ja mä ajattelin tässä jaksossa edetä aika pitkälle, koska näitä tulee 6 päivän välein, niin kyllä tässä olisi tarkoituksena edetäkin vähän nopeammin kuin sitten ehkä olisi jopa tarvis, mutta katsoa nyt tässä. Mä ajattelin edetä tohon helmikuun alkuun, ja siitä olisi vielä 1 kuukausi siirtotakaraja, mutta sen seuraava videon idea olisi nimenomaan katsoa se siirtotakaraja, ja siitä se runkosarja yhteenveto sitten, eli runkosarja kokonaisuudessaan plus harjoituskausi 2 videossa, mutta jatkoa ajatellen sitten, kun mennään vuosissa eteenpäin, niin olisi hyvä ottaa se harjoituskausi erikseen vielä 1 aikaisemmalle videolle, ja tehdä se silleen, että no joo, olisihan se ihan kiva, jos runkosarjasta ottaisi yksistään 3 videota, mutta nyt mä pyrin jatkossa siihen, että 2, ja niillä sitten mennään. Eli katsotaan tästä nyt heti alkuun semmonen yksi selvennysasia, että mä aloitin tän GMonin itse asiassa uudestaan, sen huomaa täältä, kun katsotaan nämä tavoitteet, ja nämä omistajan tavoitteet on vaihtunut. Mä oon niistä tuon yhden suorittanut, koska mä laitoin kaikki asetukset samalla tavalla kuin ne oli edellisen videon päättyessä, eli mä päätin aloittaa sen parkkipaikan rakentamisen sun muuta. Niin sillä tulikin se ensisijainen tavoite sieltä jo täytettyä. Mut noin muut tavoitteet on sitten vähän erilaisia itsessään. Ja tää syy sille, että miksi mä aloitin tää uudestaan, oli se, että mulla oli semmonen ongelma kuin Clayton Keller. Elikkä vaikka mä pistin sen suoraan Arizonan kokoonpanoon, kun mä tein sen, niin jostain syystä se päätyi aina vääjäämättä vapaiden pelaajien listalle, joka meinasi sitä, että se oli ongelma siellä. Joten mä loppujen lopuksi päädyin siihen, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin ottaa se Clayton Keller kokonaan pois sieltä, kun se ei vaan millään suostu menemään sinne Arizonan organisaatioon, vaan se aina tuppas menee sinne vapaisiin pelaajiin. Niin mä otin sen pois ja aloitin uudestaan. Tää oli varmaan ihan hyvä ratkaisu, että ei olisi ihan tullut mikään semmonen OP, että mä olisin vaan voinut sainaa sen Kellerin sieltä vapaista pelaajista, sillä olisi ollut eliitti matala, että siltä pohjalta ihan hyvä ratkaisu. Mutta sitten kun mennään näihin juttuihin, niin mä tein jo vähän juttuja tossa välissä, eli mä mietin näitä mun kokoonpanoja ja sitä, että mitä mun kannattaisi tehdä, niin mä heitin jo Puljujärven esim. Farmiin ja sitten kattelin näitä rooleja, että minkälaisia ketjuja pitäisi säätää. Ja mä kaavailin sen silleen, että tässä joukkueessa on aika monta semmoista jätkää, josta kannattaisi kyllä päästä eroon. Ja semmosia siis heti tässä kauden alussa tai sitten siirtotakarajalle. Siirtotakarajalla mä ajattelin hankkiutua eroon Chris Russellista, sillä on 1 vuoden sopimus. Ja sitten Jordan Eberlestä, sillä on vielä 2 vuotta jäljellä, mutta sen potentiaali muuttuu tarkaksi about tossa ensi vuoden toukokuussa tässä pelissä. Jotenka mä olettaisin, että sen vaihtoarvolle tapahtuisi kummia siinä vaiheessa, niin siitä voisi hankkiutua eroon, sitä voisi nyt peluttaa tämän alkukauden tässä ennen siirtotakarajaa sen oikeassa roolissa kakkosketjussa, vaikkapa vasemmassa laidassa, koska mä en tiedä. No niin, nyt pitää kysyä tästä, että vaikuttaako se hyökkääjän pelipaikka sen pelaajan kehitykseen, että jos tää on oikea laita, niin onko se ihan sama, että peluttaako sitä vasemmassa vai oikeassa laidassa esim. Tai vaikkapa jopa keskellä, että tämmöstä. Se varmasti vaikuttaa se, että peluttaako keskellä vai laidassa jotenkin niihin ominaisuuksiin, että mitä sille kehittyy paremmaksi, mutta tai sitten se rooli, tai sitten onnistumiset, kato kun mä en oo tästä ihan perillä, niin jos voitte selvittää asiaa mulle, niin se olisi kyllä kiva. Kyllä olisi. Ja sitten semmoisia jätkiä, joista mä ajattelin heti tässä kauden alussa nyt ainakin hankkiutua eroon, siis ainakin. Lisäksi monia varausvuoroja ja varmaan jotain muutakin pelaa heti tässä kauden alussa, koska mä ajattelin muutaman semmoisen treidin tehdä tulevaisuutta ajatellen tässä kauden alussa. Eli Caleb Jones, Talbotti, Pakarinen, Davidson, semmoiset äijät, niin niistä voisi kyllä ainakin hankkiutua eroon. Sitten on näitä muitakin totta kai siellä, kun siirretään sen organisaatiossa sitten toiseen suuntaan. Mutta mä ajattelin nyt katsoa nyt tässä kauden alussa, tai sitä kauden aikana, siirtotakarajalla, plus nyt kauden alussa, tai sitten vaikka ensi vuoden draftissa, niin hankkii muutamia pelaajia. Ja mä nyt laadin mulle oikeastaan listan niistä jätkistä, että keitä mä nyt haluan hankkia tässä näin. Ja semmosia oli maalivahdeista Zach Fukale, pakeista semmoset 3 eliittimatalan potentiaalierää omaamaa kuin Josh Morrissey, Travis Sanheim ja Jeremy Roy. Ja sitten hyökkäistä Nick Petan, Sven Bärtsi, Kasperi Kapani, Evgeni Svechnikov ja Sam Bennett. Semmoiset lupaukset mä ajattelin hankkia tähän tiimiin. Mulla oli monia vaihtoehtoja, mutta kun mä kattelin näitä mun varoja tässä organisaatiossa, niin ei mulla oo kapasiteettia tässä mun
vaihtoarvossa, että paljon tässä organisaatiossa on, kun tehdään just noi kyseiset tradit. Mä en nyt näitä ole testannut yhtään, vaan mä vaan kaavailin nämä ketjut ja katsoin, että missä on tilaa ja missä ei. Ja näin ollen lähdetään sitten niistä pelaajista, ja siis huomatkaa, että tossa on vaan about puolet niistä kaikista prospekteista, joita mä tuun tässä alkuvuosina hommaamaan, loput tulee drafteista, koska mä tuun muutamia draftilappuja kyllä, lappuja, varausmestarit, niin kasaamaan tässä heti alussa, mutta sitä, että se, mitä se draftista tulee, niin sitähän mä en voi kontrollida kuin muuten, että missä on vähän enemmän tilaa kuin jossain muualla. Riippuu siitä, että millä ja miten noi treidit tulee onnistumaan, koska no, niin, siellä voi jotain tulla vastaankin, jotain yllättäviä ongelmia. Mutta edellisen videon kommentteja voisi käydä läpi sen verran, että siis siellä tuli ihan käsittämätön määrä informaatiota. Siis siellä tuli jotain, siis niin laatukamaa, että siis tota voisi oikeasti kutsua tämän franchise-modin exploittaamiseksi pikkuhiljaa, mutta silleen hyvällä tavalla, että siis tosta saa oikeastaan kaiken tarvittavan tiedon heti tähän alkuun, oikeastaan melkeinpä. Ja tuolla oli jotain semmoisia juttuja, suosituksia, mitä siellä nyt oli, ja mä toteutin ne myös tässä franchise-modissa. Saatatte ehkä ymmärtää, mitä tarkoitan, mutta tämä jätkä näytti niin ammattitaitoiselta tuon kommenttinsa suhteen, kommenttiensa suhteen, että kyllähän sitä pitää uskoa tässä kohtaa, että siis kyllä. Jotenka sit voisi katsoa heti ekana siinä suositellun tämän omistajapuolen kuntoon, että jos täällä on jotain, niin sittenhän täällä sitten on jotain, että ensinnäkin nämä areena ja palvelut, että mä ajattelin, että tuon harjoituskauden ajan voisi pitää noin hinnat, jopa vähän yllättävän alhaisella, niin kuin otteluliput esim. Mä lasin harjoituskauden ajaksi noiden ottelulippujen hinnat tuohon alhaisimpaan, mikä on siinä suositellun kohdalla. Samoin oikeastaan hetkinen, ei kyllä näitä ei tarvii muokata niin paljon alemmas. Voisi niitä vähän, pistetään kaikki ihan pikkasen alemmas niin tähän harjoituskauden alkuun, ja katsotaan ne hinnat uudestaan tuossa kauden alussa. Ja sit voisi asettaa ne promopäivät, koska niitä nyt oli sen muutama. 1.078 budjetilla pistetään ihan perhanasti promoilta ja nyt ne 7 kappaletta, 3 kiekkoa, 2 huivia ja 1 Connor McDavidin bobblehead. Joo, se on järkevää. Aloitetaan tosta sillä yhdellä kiekolla. Pistetään tänne Arizonaa varten sitten toinen näitä. Huivit sitten. Ja sitten tähän Columbus-matsiin tämä Connor McDavid. Sitten jatkuu tähän Florida-matsiin uudestaan kiekot. Sitten Detroit-matsiin uudestaan huivit. Ja katso, kun toi budjetti riittäisi niinku about melkein, mutta sitten ei kuitenkaan. Joten läntetään tänne vielä johonkin. Pistetään tähän losimatsiin sitten viimeisen kiekko noin, ja siinä on sitten kiva. Kyllä promoja tuli käytettyä. Ja sitten sinne jäi vielä about 9, niin kuin hetkinen. No, rahaa jäi. Tallennetaan. Eli sitä myötä, koska näitä muutamia pelaajia tullaan menettämään, niin pitää hankkia vapaista pelaajista jotain korvaajia myös. Koska se nyt on vaan se taktiikka tässä, että ei tuu liian heikkoa joukku, että niin kyllä loppujen lopuksi, kun ton Talbotin tuosta myy, niin on aika varmaa, että on siellä liigan pahan pohjimmaisella tässä aluksi, ja se parantaa varausvuoromahdollisuuksia, se on muuta hauskaa, mutta ettei kuitenkaan niin huono, ettei ole niinku ylivoimaisesti siellä alhaimpana. Jotenka tehdään tästä muutama sopimustarjous, koska tilaa palkkakatossa nyt kuitenkin on. Ja ajattelin tehdä semmoset nyt niinku lähtökohtaisesti tähän Mike Richardsille näin etenkin, ja sitten Jared Stallille, koska ne on hyviä alimpien ketjujen pelaajia. 1.725, ja se on käytännössä varma ja saletti. Se, tai mä en kyllä tiedä, miten nää tarkalleen menee, mutta mun mielestä kai tässä on joku kilpailu olemassa, ja 1.725 riittää ihan vaan mainiosti, joten pistetään tosta noin, joo. Ja sitten, noi siellä on Tlusti, meni kärbiin. Mutta täällä oli vielä yksi jätkä, kun mä tosta nyt etin sen, ja tuossa noin Jared Stoll. No kyllä on, kyllä on. Mitä jos mä tarjoan sulle yhden suunnan sopimusta, niin sä hyväksyt sen about varmasti, jopa melkeinpä. Tarjoan sulle 0.7 yksi vuosi yhden suunnan sopimuksella, noin.
Myös voisi jonkun hyvän maalivahdin täältä hankkia. Otetaan Karri Rämö täältä näin. Tiedä sitten mihin kantaa tällä kaudella rosterissa. 1,275 kertaa noin. Ja siitähän saadaan semmoset, että annan sulle 1,475. Ja se on vissia varma. Niin, sitten myös onhan täällä näitä korkealla potentiaalilla varustettuja pelaajia. Mä nyt en tuosta Rakovinasta niin välitä, mutta kyllä täällä joillakin on sitä vaihtoarvoa ihankin silleen, että niitä voi vaikka käyttää myöhemmin kaupitellessa. Siis eihän mä usko, että nämä jätkät ikinä tulee päätymään mihinkään pelaavaan kokoonpanoon, mutta silti näillä on vaihtoarvoa, jota voi käyttää myöhemmin. Ja nimenomaan nyt tässä vaiheessa mä muistan, kun tuli semmonen kommentti, että on kuulemma V perseestä sillä, että nappaa vapaista pelaajista vaan ne parhaimmalla potentiaalilla olevat pelaajat. Mutta nyt pelataan. Tämä on sitä peliä. Doughherty. 1, 2, joo, mä pistän sulle suoraan 0,925, noin. Sä oot varma. Ja vois täältä myös toisenkin, nimittäin tämän Kirklandin, silloin ikää vaan 20, niin vois heittää. En mä sulle kyllä niin massiivista sopimusta kyllä uskalla tarjota, olisiko 0,725 noin. Ja en mä kyllä enempää tuolta ossa ainamassa. Pistin sinne 5 tarjosta ja mullahan on tilaa kyllä. Antaa kykyäni etsiä vetää ton sen kyseisen rundin loppuun ja sitten saneerataan se uudestaan. Kyllä ne paikat tietää tässä. Jotenka heti ensimmäisenä, kuka mulla oli täällä listoilla, että mitä pitäisi toteuttaa ja missä järjestyksessä, niin on treidi Toronton kanssa Kasperi Kapasesta. Eiku, tää on kyllä Vancouver. Mutta Torontosta, ja mä ajattelin, että tuolla olisi myös tuo Kerbi Raikkel, mutta mä en sitä itse asiassa niin lähtisi tavoittelemaan. Sillä on kuitenkin niin kuin about sama potentiaali, se on vuoden vanhempi, se on kuitenkin matala siellä. Se on lähtökohtaisesti paremmin, mutta silti niin kuin, en mä tiedä, onko sillä tilaa siellä. Joten Kapanen. Tommonen vaihtoarvo siellä, ja mitä lähtisi tarjoamaan sitä vastaan. Ensimmäinen semmoinen pelaaja, josta mä voisin luopua tällä hetkellä tässä nyt, on Andre Sekera. Näin esimerkkinä. Mutta sitä varten pitää huolehtia, että tässä vaihtotarjouksessa on myös jotain, mistä ne haluaisi luopua. Ja niitä näistä varausvuoroista pitäisi löytyä. Tosta noin 4. kierros 2017. Ja sitten me pistetään omalta puolelta jotain niille vihreitä tässä kohtaa. Tää nyt ei kauheasti ole. Oikeasti ne haluu näitäkin vaihtovuoroja jostain näin kaukaa. No totta kai tästä lähdetään antamaan, että no joo, ei ole kyllä ihan vielä. Voimme vielä heittää tonkin siihen noin, ja nyt ne on kyllä jo yllättävän tasoissa. No jopa liian tasoissa. Mä pistän tänne kyllä vielä jotain lisää. Niin kuin 2018 neljännen kierroksen varaus. Katsotaan meneekö tää läpi. Vaihto hylätty. Aha, tässä ei niinku mukamas oltu edes lähellä. Tämähän sapettaa suorastaan. No niin, katsotaan sitten. Aha, ei ole riittävä. No sitten otetaan tosta tommonen pois. Ja nyt pitäisi mennä. Vaihto hyväksytty. Siinä meni Simpson ja 2/3 kierroksen varausvuoroa Kapaseen. Seuraavana listalla on vaihto Montrealin kanssa. Joo, ja täältä piti hoitaa Fukale. Siellä on se Fukale jo punaisella, niin tästä pitäisi kyllä tulla yllättävän helppoa. Mitäs te haluatte? Te haluatte jotain tuommoista. Täällä on useita eri vaihtoehtoja. Kuten Pouliotti. Pouliottihan voisi olla jänskä, paitsi että Montreal on 2 miljoonaa palkkakatosta. Okei. Ne oikeesti haluu Gustafssonin. Mitä ihmettä? No sittenhän mä pistän sen... Aha. Tää on sinänsä vaikea, kun ei ole kiinnostunut oikein mistään näistä varausvuorosta, mutta vois heittää tuohon 2012 ykkösen, näin niin kuin ihan heti ensi alkuun. Ja se näyttää olevan vähän parempi. Pitäisikö ryöstää tuolta joku muukin sitten siinä? Niin, mutta voin mä toki heittää tän, että Montrealin 2017 ykköskierroksen varauksen näin. Ja nyt se näyttää vaan yllättävän hyvältä. Tosta noin Gustafssoni tohon. Nyt se näyttää tommoselta. Joo, kyllä tää nyt alkaa selkeytyä. Eli pistetään tonne vähän noita nelosia sitten vielä kanssa. Joo, nelonen näyttää hyvältä tuolla. Ja sitten täältä vielä vähän. Vielä vähän. 2022. Noin. Kyllä tasaiselta näyttää. Pitäisikö mennä läpi? Vaihto hylätty. Siitä huolimatta.
Okei, otetaan toi nelonen pois tuolta. Ja lisätään tänne vielä jotain. Mies nyt läpi. Aha. No niin. Menee läpi. Ja niin, se meni läpi noin. Nonni. Mitä mä menetin? Davidsonin ja Gustafssonin ja ykkösen, kakkosen ja seiskan ja kolmosen. Ja sitten sain Montrealilta ykköskierroksen varaukseksi sen ensi kesälle. Ja Gregoire ja Fukalee sieltä. Sitten tehdään Vancouverin kanssa trade Sven Bärtschistä ja jostain muista ihmeäjistä myös siihen kanssa. Pistetään jo valmiiksi Burrowsi siihen, koska me tullaan tarvii sitä tässä kohtaa. Mä otan Burrowsin omaa jengiin, koska palkasta 15-seksi. Koska siis kattokaa nyt, missä tää Bärtschi melloo, niin kuin noin matalalla. Jos tää vaan peluttaa jengissä hyvin, niin kyllä pitäis hommat hoitua. Kun ne kerta täällä nyt haluu jotain hyviä jätkiä. Mä en niille siis mitä? Ne haluu jonkun Svobodan, jolla on noin hyvä mikä? Totta kai minä pistän jonkun Svobodan sinne, jos ne kerta semmosen sieltä haluaa. Tosta vielä joku Kristofferi noin. Ja tää näyttää jo valmiiksi aivan loistavalta. No ei nyt oikeesti ihan, mutta etteikö te haluu vielä vähän jotain vaihtovuorojakin siihen päälle? Kyllä täältä löytyy, joo. Mun joukkueen vaihtoarvo näyttää hämmentävän alhaiselta. Okei. Nyt ollaan kyllä sen verran lähellä. Otetaan tosta noin pois ja hyväksytään kauppa, koska aha, silti hylätty. Noin, nyt pitäis mennä läpi. Ja se meni. Mitä? Joo, hei. Mä pistän teille ton platserin tosta vielä kanssa. Noin, kyllä nyt pitäis mennä läpi. Ei oo totta. Tämä on törkeää. No, siinä tapauksessa. Juh, aikhaira. Nyt pitäis mennä. Ja se meni. Aha. Ei vienyt kovinkaan kauaa. Joo. Kyllä näyttää siltä, että tää trade San Josen kanssa kannattaa tehdä kyllä vasta siirto takarajalla. Kun alkaa nää assetsit loppumaan, otetaan tosta ekaksi neloskierroksen vaihtovuoro Filistä ja sitten heitetään se Travis Sanheimi tänne. Kun se täältä jostain kohta löytyy, sehän on täällä alhaalla vasta näin. Siitä joukkueesta kiinnostavia pelaajista, niin Pakarinen mun piti siitä päästä eroon jo tässä niinku heti alkuunsakin, joten kai heitetään kauppaa. Aha, hylätty, yllättävää. Näyttää siltä, että ei näyttänyt niin hyvältä. Otetaan tosta noin. Ja se oli hyväksyttyä siinä valmiiksi. Aha. Olisiko vähän isompi treidi vaikka Winnibegin kanssa? Joo. Täältä mä otan Petanin ja Morrissein kerralla molemmat. Ja en oikeastaan muuta, paitsi varausvuoroja, koska muistaakseni ne haluaisi niistä jokseenkin eroon, ainakin joistain niistä, mitä kaikista. Mutta noin on kyllä vähän liian kovat vaihtoarvot noilla. Mä voin näitä kahta jätkää varten tarjoa vaikka 2021 ykköskierroksen varauksen. Ja hyvältä näyttää toistaiseksi. No niin, tää näyttää järkevältä. Ehdotetaan kauppaa. Hylätty. Suoralta istumalta. No kyllä näillä vaihtovuoroilla aina kiva vähän koittaa tasata sitä vaihtoarvoa niin hyvin kuin parhaaksi vaan näkee. Antaako mennä? En mä kyllä Laurikaista vielä tosta anna. Ja se menee läpi siltä. Mä katon, mä mietin tätä, että tää varmaan menee ihan varmana läpi tai jotain muuta hauskaa, mutta se meni läpi sitten. Enkä mä vielä ehtinyt hankkiutua edes Talbotista tai Pakarisesta eroon, mutta toi Pakarinen on mulle ongelma, niin mä itse asiassa haluun siitä eroa vielä, niin tehdään vielä yksi treidi sen Pakarisen kanssa. Joo, mä teen Bostonin kanssa treidin. Ja mä tiedän, mistä hyvästä mä sen teen. Mä teen sen 2017 ykköskierroksen varauksesta. Mä voin antaa täältä yhden kolmosen siihen lisäksi. Noin, ja nyt tää pitäisi kyllä mennä jopa varmana läpi, mutta sitä varten mä voin koittaa vähän vielä tasoittaa tätä. Ottamalla tuolta yhden kolmosen. Joo, kyllä näyttää härrältä tääkin treidi, mutta siellä on se ykköskierroksen varaus. Ja se silti hylkää sen. Okei, otetaan tuosta tuo nelonen pois. Ja sinne meni. Sinne meni Pakarinen ja Maruunikin samalla. Ja nyt voi keskittyä sitten tuonne vaihtomarkkinoille ja katsoa, että mitä kaikkea tuli menetettyä ja tehdä korvaukset sitten sieltä. Ajatta, kun hyvin meni tää. Tässä on niinku F-top 2, F-top 4 ja F-top 6 sitten siten, että ja Perri on tuolla. CHL, joten pakkeja nyt ei ainakaan tarvi vapaalta pelaajasta. Vapaista pelaajista hankkii ollenkaan. Maalivahteen mä hankin jo Rämön, Fukale ja Talbot. Voisi tehdä sopimustarjouksen sille Rakhovinalle sitten tältä osin.
No, kaiken kaikkiaan jätkä on kyllä erinomaisia otteita Tapparassa esittänyt tällä kaudella, eikö vain, eikö vain, ette voi kyllä sitä kieltää, niin otetaan tästä näin sopimustarjous Rakhovinalle, ja se on taas se 0725 noin. Eli oikeastaan hyökkäys on tässä nyt vaan se ongelma. Mulla on kärkiketjut jo katsottuna tuolla Maroonin korvaa ja... joo, no sieltä tulee Richard ja Stolli. Ne tulee jo sinne, niin. Elikkä, hetkinen, en mä oikeesti tarvii mitään, koska mulla on täällä jo kuitenkin tämä Burrowsi. Mua muuten pelottaa tässä nyt sitten, koska tässä lukee, että muu hyökkääjä. Niin, meinaako se sitä, että tämä pitää pitää fieldissä, että se kehittyy parhaiten tai jotain, koska siis kuulostaa vähän hölmöltä, niin kuin jos se rooli on niin tärkeä, että missä sitä kannattaa peluttaa, ja sitten lukee muu hyökkäin, tai onko se niin kuin siten, että just se, että se kasvaa parhaiten ollessaan kokoonpanon ulkopuolella tai jotain muuta vastaavaa hauskaa. Joten otetaan nyt sitten silleen, että aletaan vihdoinkin niin sanotusti tässä vaiheessa sitten simuloimaan, ja musta on siitä, että mullahan on loukkaantumiset nyt 2-5:llä. 2-5/50, eli oletusasetus on 50, niin mä lasken sen siihen puoleen väliin. Joten nyt katsellaan sitten, että... Okei, tommosta. 54 milliä oli palkkoja alareja. Selvä. No, siihen ei kyllä... Tuli se Burrowsi sieltä, niin sitä varten, niin... Aika lailla palkkakaton alittamisesta nyt kyllä... Aha, no niin, nyt tuli kykyjen etsijän toimeksiannot. Ja tämä kartta itsessään, tämä on mun mielestä ihan loistava. Tämmönen 3D-kartta, mikä näyttää nämä alueet täältä. Tää on hieno. Pidemmät kykyjen etsien vierailut voi lisätä kaikkien alueen pelaajien arvioitujen ominaisuuksien määrää. No siinä tapauksessa me pistetään OHL:ään 6 viikkoa tosta. Eikö hetkinen? Okei, pistetään hyökkäjälle OHL:iin nyt se 10%. Noin. 5 viikkoa. Budjetin kohdistus. Budjetti alkavalle vuodelle. Enimmäismäärät hyväksyt, jos ylität. Hyväksyn, jos ylität enimmäisbudjetin esimerkiksi pelaajan palkkojen suhteen, kunhan pystyt tekemään voittoa vuoden loppuun mennessä. Ylimääräistä rahaa kohdistaa. Okei, no kohdistetaan. Anna tänne näin. Pelaajan palkkoja nyt teidän voi about muokata. Areenan toiminnot, No promoissa nyt ei oikeastaan voi edes mennä kauheasti niinku alle, kun vaan tohon 0,098. Noin, promoihin on budjetti käytetty, joten antaa olla sitten siltä osin. No siis mun mielestä tää näyttää hyvältä. Käytetään areenaa paljon ja sitten muuta hauskaa, mutta noin. Palaa ja tallenna. No niin. Rakhovina, sopimustarjous hyväksytty. Okei. Okay. Körklän sopimustarjous hyväksytty. Olen todella imarrettu ja päätin tarjota minulle niin muhkeaa sopimusta. No oho. Doherty hyväksytty, oli nimareltu. Okei, no siinä tuli ne tulokkaat. Rakhovina farmi nyt ainakin. Hetkinen, eikö mä asettanut nämä promoillat jo? No niin, mä oon asettanut, ne on täällä jo. No niin, tallenna ja poistu. Harjoituspeli numero 2. Ootellaan Richardsia ja Stolli, että no niin, sopimustarjous hyväksytty. Tarkoitus on erittäin antelias ja ahas. Erittäin antelias. Hyväksytty, hyväksytty. No niin, siitä tuli jätkät. Näytetään omistajan tavoitteet. Jatkan tavoitteellisen arviointia kauden edessä. Voit tarkastella päivitettyä tavoitteitasi omistajan tavoitteet. Näytös näytetään omistajan tavoitteita. Se näyttää tämmöiseltä, kuten olemme katsoneet jo aikaisemmin. Ja nyt, kun on kaikki jätkät siellä. Ai, Talbot oli loukkaantunut, mutta mä en tiennyt siitä edes mitään. Mulla kyllä on apuvalaisvalmentajana. Niin se ei ole päällä siellä, jotenka mun kyllä pitäisi tietää näistä kaikista hauskoista. Joten nyt, kun kaikki pelipaikat on selvillä, kun mä otin noin 2 vapaan pelaajan kiinnitystä tuolta, niin kokoonpano siirrot. Ja määritetään se rosteri, millä lähdetään pelaamaan tätä kautta, plus sitten vielä ne reservipelaajat, jotka ei todellakaan tule saamaan mitään peliaikaa täällä, kuten esimerkiksi Alex Burrows, sun muuta hauskaa. Okei, lasketaan. Pitlik nopeasti farmiin, sitten otetaan täältä organisaatiosta. Sitten rämö ylös, noin. Sekä Fukale että tuo Brossois on farmin kakkosmaalivahteen, mutta siis no, siis oikeesti jos siitä lähetään, niin voisinpa, ei kun hetkinen, niin sitä, että alustavasti Fukale olisi siellä kakkosena itse asiassa.
sitten katsoin, miten se pelutus tapahtuu, että se kehittyisi niin hyvin kuin mahdollista tuo fuka lellelle. Se olisi niin kiva, että se kehittyisikin, ja nyt voi laskea tämän fukaalin alas tuolta noin. Nyt on maali, että siinä Talbot ja Remo 8581. Talbot kaapataan siirtoreilla hyvin todennäköisesti, jos siitä lähdetään. Koska katsellaan vähän jotain isompia tradeja ja isompia prospektoroja sieltä. Ja noin on hyvät. Noin viisi maalivahtia organisaatiossa on hyvä. Pitlick nostettiin NHL:ään. Täällä on jonkun roolin pelaaja, niin kuin esimerkiksi Beck ja Moroz. Entäs NHL:n puolella? No, siellä on Burrows ja Stolli on reservihyökkääjiä. No, nyt mulla on niitä jätkiä, se 14 hyökkääjä ja 7 pakkia. Tämä on optimaalista, kerta kaikkiaan. Vaan nyt todelliset ketjut, eli Draisaitl, Puljo, tää on kyllä aika buginen tämä ketjujen muokkausruutu, etten jopa sanoisi. Pärtsi tohon, Cassian tohon, noin. Itse asiassa Richards on, kattokaa se etäys, on 3 viimeisen ketjun hyökkäjä, mutta Richards on 3. ketjun karvaa hyökkäjä. Tosin, mun mielestä sillä ei ole väliä, koska, eikö hetkinen, no, anti olla. Ja korvaan Stollin ja pistän sen reserviin siten, että otan sinne tämän Pitlickin, koska sillä on vielä vähän kehityspotentiaalia. Otetaan se tonne. Silloin kato nelosketju hyökkää rooli, ja silloin vielä vähän top 9 kehittyysaikaa. Eberle mä pidän nyt kakkosketjussa täällä sen takia, että se kehittyis vielä se vähän kokonaisuus vielä sille siirtoajalle mentäessä. Niin kuin yksikin pykälä riittää, saa ottaa vähän sitä vaihtoarvoa siellä. Puolustuksessa taas, niin tähän meni aika helposti sitten, että Kleppum tohon, Larsson tohon, Graiba tohon, Nurse tohon, noin, näin. Niille jätkille, jotka on vielä kehittymässä, niin niille ylivoima-aikaa. Joo, Feinburo se Stolli Viltissä, ne on sitten loukkaantumisapuja, koska mä luulen, että nyt enempää loukkaantumisapuja nyt ei tarvii. Ja sitten jos farmista tulee nostoa, niin mä nostan vaikka jonkun ihme Rakkovinan kakkoseksi, jos joku noista maalivahdista loukkaantumisessa, koska, no, tai siis, no niin, Brosuaa varmaan sitten ennemmin. Mutta näiltä pohjalta kokoonpano näyttää siis tältaiselta tähän kauteen lähdettäessä. Loukkaantumisavut on siis siellä tallessa ja niitä voi käyttää sitten, paikka tulee. Mutta se oli vastaan NHL-miehitys, että kyllä AHLkin pitää katsoa siihen siten, että ne kunnon prospektissa saa ja tulee saamaan sitä kunnon peliaikaa täältä. Elikkä tässä on Slepyshev kunnon projektio, elikkä se tarvii kyllä aikaa kehittyä. Sillä on FVMH, eli meinaako sitä, että ihan sama missä ketjussa sitä täällä peluttaa? Mun mielestä näin, veikkaisin. Musta tuntuu, että noita pakkeja ei tässä jengissä tarvii muokata, mutta hyökkääjä kylläkin. Otetaan noin parhaimmat aloitteet täältä nyt ensin. Lander, Petaan, Jakimov, Klinkhammer. No, siinä tapauksessa me pistetään Petaani ykkössentteriksi tonne. Puljujärvellä on enemmän aikaa kehittyä kuin Kaposelle, joten sitten Kapanen ykkösketju ja Puljujärvi vasta kakkoseen. Sitten täällä on Jakimov korkealla AHL-potentiaalilla, joten sitä kannattaa peluttaa myös vähän korkeammalla kuin tavallisesti. Pekki voi mennä sinne kolmoseen, no silloin matala ja se on jo noin vanha. Niin en nyt sitten lähtisi noilta asin. Klinkhammer on hyvä tossa. Ja sitten meneekin jo heikoksi. Oho, mitäs joukkueen taktiikat? Nää on kunnossa, jotenka nyt lähtee tästä tää kunnon simulointi. Otetaan toi harjoituskausi loppuun nykyisillä hinnoilla ja sitten laitetaan hinnat kohdalleen runkosarjan aluksi. Ja harjoituskausi päättyy vasta tonne noin. No siinä on ihan kivasti noita matseja. Simuloi taas. No niin, sitten pitäisi aina keksiä, että mitä kummaa mä oikein höpöttäisin tässä simulointikatkoilla. Voi olla joskus aika yllättävänkin hiljasta, näin veikkaisin. Saattaisin veikata, mahdollisesti. Kylläpä meni yllättävän hyvin tämä harjoituskausi, nyt katsoo tästä näin tommosella ihmetiimillä. Ja palkkakatto 10. lokakuuta, okei, ei meillä ole mitään ongelmia. 3-1-2 harjoituskausi, lupaa hyvää, lupaa erittäin hyvää, että me ei pärjättäis. Tosin niin, piti vielä se AHL maalivahtitilanne katsoa, että mulla on siellä fukale kakkosena eikä ykkösenä. Kato, tehdään siirtorajalla sitten silleen, että slumpataan sen loppukausi silleen, kato, tänkataan niin kuin ihan loistavasti sen loppukausi sitten, kun myy sen Talbotin pois tuolta. Se on kyllä semmoista tänkkausta. Tosin sitä kyllä pitäisi tässä kysellä, että keillä ihmejoukkueella on mukamas tilaa palkkakatossa sinne joku yli 4 miljoonaa. Sen Talbotin palkan verran, kun oikeasti on puolustuspelijoukkue siinä vaiheessa kautta, niin se kyllä pistää vähän miettimään tuossa. Noin, nyt siinä on 7-2, 7-4. Noin.
toimii. Jatka taas sitten aseta hintojen kohdalla otteluliput. No joo, kato kokonaistrendi ylöspäin ollut tuossa harjoituskaudella. Katotaas. Liigan myydyt keskimäärin mukavaa. Nyt on sitä ekaa kertaa kiva katsoa, että mikä AHL-asenne, NHL. Täältä näin, että millainen on ollut tuon... Aha, viimeisimmän ottelun yleisö loppuun myyty. En saa pistää niinku yli 90 dollarin. Ja 60 dollaria on se keskiarvo. Pistetään vähän keskiarvoa korkeammaksi. 61. Olisiko tossa ihan ok? Ja tässä niinku 118 olisi se keskimääräinen. Tuossa on 12 ero. Eli 69 pistetään tuo 130 alakatsomot. Noniin. Sitten. Toi on suositeltu hinta 89,920. Eli otetaan tähän 190. Noin. Ja tämä on vielä sitten 6373839. Siinä on 40 eroa, eli 6373 pistetään 274 aitioihin. Miksei? Siis kommentoikaa näitä hintoja pikkasen yli sen keskiarvon. Riistohinnan otettu popcorn. Ei hyvin mene. No, sittenhän pistetään se vaikka 4 tasa. Selvä. No, sitten pistetään näitä hintoja alaspäin täältä. 2,50 noin. Noin. Ai mehu maksaa liikaa. No pistetään se tuohon 375. Kuunnellaan fanipalautetta tässä kohtaa. Ai että kun on hieno tunne kerta kaikkiaan. Sitten kauppatavarat. Ai ei fanipalautetta. Pistetään nää sitten samalla tavalla pikkasen korkeammalle kuin se mitä se keskiarvo näyttää. Silleen kivasti. Koska näitä nyt nähtävästi ei ole vaihdettu harjoituskaudessa näitä hintoja. Mun mielestä noita muita hintoja oli muokattu. Siis ihan oikeasti. Ihan varmana oli. En kuvitellut harhoja, en nähnyt kuuloharhaa tai mitään muuta vastaavaa, vaan pistän nämä kaikki vähän ylemmäs, koska mä nyt en huomaa, että tässä olisi jotain mätää tässä toiminnassa. Noin, ai että. Kyllä rahaa sataa, koko ajan vaan. Pysäköinti. Siis pysäköinti maksi 15,50, niin se on kyllä ihan liian halpaa. Siis oikeesti, nyt vedetään vaikka jossain hallishinnoilla. Ei saa yli 20 laittaa. No tämähän on ihan törkeetä. Pitäisi olla ainakin 25 vähintään. No okei, 18. Kelpaa. Kelpaa. Siinä kelpaa hinnat sitten. Joten nyt kun tästä kattelee, niin olisi kiva lähteä sitten simuloimaan näillä asetuksilla, mitä tässä nyt on sitten vallinnutkin. Ja eipä tässä sen enempää. Sitten ihmetellään simulointia. Ja mietitään syntiä syviä. Siellä on 99,87 tiimi. Sitten kun talbotti lähtee, niin sitten vähän vähemmän. Ja sitten vedetään tästä vähän päiviä eteenpäin. Niin, tulee tämä. Joo. Olen komentanut. Kaikki olen komentanut siellä kivasti. Joten sitten tehdäänpä silleen, että pidetään sitä... Pidetään sitä kirjaa niin kuin koko ajan per kuukausi, että miten on pelit mennyt kuukausi kerrallaan. Joten aloitetaan sitten vetämään. Pukukopin toimijan vuoksi. Jotkut pelaat haluavat edelleen tavata sinut. Siirry pelaajan asenteeseen. No niin. Eli tästä tulee se pelaajan tapaaminen ja tästähän tulee sitten ihan kamalaa, koska niiden asenteet laskee. Toivoisin, että kaikki kaverit pukukopissa voisivat vain unohtaa erimielisyytensä ja keskittyä otteluiden voittamiseen. Tavataan pelaaja. Jämäkkä. Kiitos palautetta, mutta olen tyytyväinen ryhmä, joka meillä on. Rauhoittava. Saan paljon samanlaista palautetta kuin palautteesi. Harkitsen joidenkin muutosten tekemistä. Olemme tietoisia ongelmista, mutta sinun on oltava osa ratkaisua, ei osa ongelmaa. Jos haluat muutosta, ryhdy roolimalliksi pukukopissa. Voit johtaa näyttämällä mallia. Kun mä en tiedä nytte. Mä haluaisin... Miksi tää anna semmoista terapeuttista vaihtoehtoa? Semmoista niinku oikeesti semmoista psykologista helppoa vaihtoehtoa. Näistä kyllä näkee, että nää nyt ei oo kyllä mitään psykologiaa ollut nää pelien... Nämä palautteen laatijat, siis oikeesti, ei oo. Mark Fein on kokoonpano ulkopuolella, joten se meinaa sitä, että jos haluat muutosta, ryhdy roolimalliksi pukukopissa. No joo, rauhoittava vai motivoima? No otetaan motivoima sitten. Motivoivat lähestymistapa ei toiminut pelaajalle, M. Fein. Mitään muutosta ei ole. Mitä helvettiä? Siis oikeesti, siis täh. Ei oo mitään muuta ihme vikaa tässä joukkueessa, nyt ainakaan vielä tällä hetkellä. No se oli Mark Fadin ongelma, se on sillä kokoonpanon ulkopuolella. Miksi sä voit tavata tätä Kleinia? Se asenne on tommonen ihme paholaisnaama. No niin, jatketaan simulointia. Niin, no sillä menee se asenne jääajan takia muutenkin maihin. Aha, Andre Sekera on loukkaantunut, diagnoosi polvivamma.
21. lokakuuta. No kiva, no se ei kyllä paljon mene. Muokataan ketjuja. Elikkä missä on vika? Minä tulen sinne, minä en näe tänne sinne. Tämä hidastaa simulointia valtavasti, mutta minä kyllä skippailen nämä. Ja pistetään Mark Feini, että korvataan kaikissa ketjuissa. Noin. Sitten vaihdetaan vielä pelipaikkaa noin tuolle puolelle, että kätisyydet käy. En voi tavata pelaajaa. Minun on päästävä enemmän kaukaloon, en pysty auttamaan joukkuetta, jos en saa peliaikaa. No nyt sä pääsit. Saat se seiskapakki, saat kokoomaan. Nyt pääsit ykköspakkipari, joten anna palaa. Anna palaa ja kato asenne kasvaa. No niin, on saanut asenne kokoonpanoon pääsemisestä. Kyllä, näin on. Tää suunnitelma toimii täydellisesti. Ai sillä on joku tommonen ihme merkintä tuolla. No kyllä mä Feinin pidän kokoonpanossa sitten siinä tapauksessa vielä vähän pidempäänkin, että siltä lähtee se pois sieltä. En mä en halua mitään tommoset loukkaantumisjätkää pitää tuolla tai mitään muutakaan. Nyt tuolla on Feini. No niin joo, mä tiedän. Sitten pysäytetään simulointi. Olen päivittänyt omistajan tavoitteesi joukkueen nykyisen tilan mukaan. Jatkan tavoitteidesi arviointia kauden edetessä. No kyllä mä tiedän nuo tavoitteet. Kattokaas. Kotikaukalon, siis 17 kotivoittoa on se tavoite. Älytöntä. Kuulostaa helpolta. Tossa on joku koira haudattuna. Joukkueen myymällä on oltava pienen hienompi. Kyllä mä sen päivitän sieltä. Älä nyt murru tästä kaikesta. No niin, sit tuli rankkarivoitto 3-1-0. No niin, nyt on saatu asennetta loukkaantumisesta, parantumisesta. Nyt mä voin vaihtaa sen Sekeran, siis varmaan lähtee se logo pois sieltä. Mitä? Asenteen vuoksi Sekeran ominaisuutta on laskenut noin pahasti, joku 80 kokonaisuus. No huh. Sitten jatketaan. Kuun loppu. Simuloidaan. Saint Louisia vastaan. No niin, asenne nousi. Ja Saint Louisia vastaan 5-2 turpiin. Loistavaa. Sitten Winnipeg, jota vastaan tehtiin trade kauden alussa niiden paremmista prospekteista ja ne vaan luopu niistä. No niin, sitten... Oliko siinä oikeasti jo 5 viikkoa? Siis mitä ihmettä? Okei. No niin, arviointikerrat 1. Jatketaan tää OHL loppuun nyt, kuulkaas, ihan huolella. Jotenka, jos sinne meni kuukausi, niin se olisi sitten noin paljon. Jotenka pistetään pakeille, koska niitä pakkeja nyt on kuitenkin ton verran vähän, niin mä pistän teille 2 viikkoa. Sitten mä pistän maalivahdelle 1 viikon. Ja nimenomaan puolustajille. Noin. Ja Winnipegistä häviö 3-2. No niin, hyvin lähtee. Tank Oilers. Miten meni? Edmonton Tankers. Jotkut pelaat haluavat edelleen tavata sinut. Siirry pelaajan asenteeseen. Täällä on varmaan Feinillä taas jotain sanottavaa. Aha, Sekera. Tyytymätön. Hyi. Tiesin, että jokainen tekee virhe, mutta johto on kyllä tehnyt niitä viime aikoina melkoisen monta. Sä oot kyllä nyt väärässä. Työsi on keskittyä pelaamiseen, ei toimiston toiminnan arvioimiseen. Emme aina onnistu. Kiitos ajatuksistasi. Jos sinulla on jotain rakentavia ehdotuksia, kerro toki. Älä pelkästään valita. Aha, hyi. Kurja kuulla, että sinusta tuntuu siltä. Auta meitä pääsemään takaisin oikeaan suuntaan terästäytymällä muilla alueilla. Motivoima jotenkin kuulostaa siltä, mutta... Aha. Asenteensa huononi, se kerran. Kauppaan, jos se ei kohta auta. Olen ollut alisuorittaja viime aikoina. Aha. Musta tuntuu, että siis oikeasti näitä ei voi niin kauhean monta olla näitä, että kuin monta erilaista tuommoista... asennevikaa voi näillä pelaajilla olla, niin nämä alkaa toistua pikkuhiljaa. Kaikilla on vaikeita kausia. Edessä se varmasti pian käänne parempaa. Tiedän, että pystyt siihen. Sinun on vain pystyttävä keskittyneen tästä eteenpäin. Mä tykkään olla semmoinen motivoiva omistaja, siis oikeesti. Mutta kun se ei nähtävästi ikinä toimi. No ei sitten. Se ei vaan nähtävästi toimi sitten. No. Anti olla. Nyt ne on täällä alhaalla. Tyytymätön. Siis ei kyllä. Okei, jatkoaika voitto. Washingtonista 2-0 voitto Vancouverista. Ja onko täällä sitten vielä jotain muuta hauskaa? Otetaan tosta vielä kuun loppu ja eka päivä Torontoa vastaan. Mites käy Ottavaa vastaan vielä siihen päälle? Bakersfieldissäkin olisi kiva katsoa, että miten siellä on pelit mennyt. 5-4 rankkarivoitto. Mites tuolla AHL:ssä? 2-3-0. Edmonton on ottanut 6-3-0. Mitä ihmettä? Ei meidän pitäisi olla näin hyviä. Ei se, se on kiellettyä. Katsotaan yleiskatsausta. Viimeisimmän ottelun yleisö 18 500/18 500. Mitä ihmettä? Mitä kummaa? Siis
No kai mä käyn sitten nostamassa vähän lippujen hintoja, jos kerta menee näin hyvin. Siis nyt kyllä, nostetaan vähän tästä näin. Siis mitä otteluliput, alakatsomot eivät kiinnosta minua siihen hintaan. Hah. Yläkatsomot on pelkkä vitsi. En kyllä maksa sitä hintaa. Mitä ihmettä. No okei, lasketaan tuohon 5-8 sitten noin. Kyllä te ootte ihan sekasin te jätkät tuolla. Käykääs nopsakkaa tilastokeskuksessa kattoomassa. Aha. McTavetilo jo 10 pistettä. No ei kyllä yllätä, että se on siellä parhaimpana pistemiehenä. Ei ollenkaan. Ja kaikki muut on perässä. Reilusti, nähtävästi. Ja ketkä ei täällä suorita? No Sekera ei suorita. Kyllä ei yhtään. Pitlick on nelosketjussa, niin ei haittaa. Ei nää kyllä haittaa mua tämmöset tehot. Nää on ihan kelpo tehoja. Richards tekee kyllä ihan liikaa pisteitä näillä osin. Näyttää kyllä siltä. Pärtsin ketju ei kyllä oikein toimi. Näyttää siltä. Mut miksi sitten Richards? Eiku hetkinen. Okei. Hämmentävää. Okei. Hei, vedetään tänne heti seuraavan kuukauden alkuun, koska mä nyt en tiedä mitä tehdä tällä hetkellä. No niin. Henkilökohtaisten suoritusten vuoksi. Ei siellä ole paljon mitään. Jahas. Nonni, sieltä tuli turpiin. Aha. Jakub Kindl. Florida tekee pelaajasta Jakub Kindl. Sillä on palkka 2 miljoonaa. Se on farmi top 2, top 6. Ei mua kyllä oikeasti kiinnosta tää Kindl yhtään. Hylätään. Miksi mä olisin sen ottanut? Se olisi mulla vetänyt sitten uudestaan veiveriin taas. Aha. Sinne meni. Ahaa. Joo. No on yleisesti. Mä en muista, onko ikinä ollut missään simuloinnissa joku parempi kuin että yleisesti hyviä tulokkaita. Joskus on ehkä tainnut olla silleen, että nyt on huikeita tulokkaita, nyt pitää toimia. Aha, Erik Graiva on loukkaantunut ja on sivussa, jos jonkun verran muokataan ketjuja. Kummallista, että tässä kohtaa pakkeja vaan loukkaantuneena, mutta sitten otetaan kykyenetsijän toimiksianut. Ja OHL:stä otetaan sitten maalivahdit ja yksi viikko. Noin. Detroitia vastaan 5-0 turpiin. No sehän oli mukavaa. Pittsburghia vastaan 2-1 häviö. Ja Erik Graiba voi pelata joukkueen seuraavassa ottelussa. Jatka ja pysäytä simulointi. Miksi tuossa on tuo ensiapulaukun merkki? Eikö sen pitäisi niinku olla jo parantunut siitä kaikesta mahdollisesta? Kaiken kaikkiaan näin minä ainakin voisin olettaa, jotenka... No anti sitten olla. Ootellaan tota se kerran nousua tuota takaisin. Mä en sillä nyt aio tehdä mitään tuolta. Olkoot huono, jos on huono. No niin, pitäisikö se vaikka kaupata tai jotain? Jaa. Simuloidaan vähän eteenpäin. Dallasia vastaan. Tulee... Kiva, kun se näyttää tuosta vähän jälkikäteen tuonne, että mitä kävi. Rankkari häviö 4-3. Ja nyt loukkaantui sitten Bakersfield-pelaaja. Muokataan ketjuja. Voin loukkaantumiset aina sitten sinällänsä korvata, että semmoista muuta hauskaa. Noniin, OHL on sitten koluttu. Sitten siirrytään VHL. Pistetään tästä 5 viikkoa ja hyökkääjät. Vahvistetaan toimeksianto. 6-3 voitto Islandersista. Muokataan ketjuja taas. Fraser tuli backiin. Ja simulointi jatkuu Anaheimia vastaan. Kausirekordi on nyt tappioiden puolella ja pikkuhiljaa tossa. Ja sieltä tuli 2-1 niukka voitto. Oi. Anton Slepysev paha loukkaantuminen. Ei. Joku älleni ja korvaan sen kaikissa ketjussa kuukauden ajaksi. Ei kyllä toimi. Puljujärvi. You're going. Tosin. No niin, nyt se on siellä ylivoimalla sitten kuitenkin. No sehän on hauskaa. No joo. Oikeesti Losistakin joku ihme voitto siitä vaan. Dallasista myös voitto. Ei tän kyllä näin pitäisi mennä. Meidän pitäisi hävitä nyt ja kunnolla. No, sitten kyllä aletaan häviämään. Aha, Andrei Sekera loukkaantuu taas. Ja kato, Pitlick nousee kokonaisuudessa. Kyllä, näin on. Kurvataan taas Mark Fein kaikissa ketjussa ja pistetään sinne 80 kokonaisuus. Jätkä ykköspari jonkun Russelin kanssa. Kylläpä Sekera loukkaantuu. 8-1 voitto Sikakosta. Siis mitä? Mä en usko tota. Toi on ihan humpuukia. Ja sitten ihme voittoputki. Mikä tossa? Kuinka monen ottelun voittoputki alla? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pelin voittoputki alla. Toi on ihan älytöntä. Ei ilmoittanut, niin pitäisi tähän pystyä. Arizona. Älä nyt sano. Hei. No niin, hyvä häviö siitä. Kyllä, näin on. Sitten promoilta toinen peli Arizonia vastaa uudestaan. Aha, Matt Hendricks.
Sitten muokataan, sitten tulee eka hyökkää ja vihdoinkin Gurossi pääsee näyttää kyntesä. Ja kunnon kyntesä siellä. Rankkarin voitto jostain Arizonasta. Torontoa vastaan uudestaan. No niin, Sekera takas. Sekera on noussut nyt 8-2. Se on nyt parantunut vähän sen asenne nähtävästi. Eli siis morale. Les morales. Ja simulointi jatkuu. Torontoa vastaan. 2-1 rankkarin voitto. Selvä. Kiintoisaa. Winnipegia vastaan toistamiseen tällä kaudella hävittiin. Jaha, sitten meni Jakubov siinä. Jakimov, no niin. Mä oon ihan niinku sanomassa joku Jakubov siinä, niinku, ihan niinku pakko. Reguire siitä vaan. Kato, Bekki nousee. Bekki nousee kokonaisuus. Mitä ihmettä? Pitäisikö mun nostaa se vielä korkeammalle? Katsotaas. Erikoistilanne kentällä, miten täällä menee. Ei. Noin, Puljujärvi siihen, tähän Bekki. No niin, kautta takana 25 peliä, otetaan vähän tilannepäivitystä täältä. Oilersista olisi kato kiva katsoa tämmöiset kehitysraportit pikkusen, mutta olisi voisin asennetta siis sinällänsä, että täällä on kuulemma jotain, jonka kanssa voisi vähän jutella asenteesta. Tavataan pelaaja. Pelaamattomuus ei koskaan helppo, mutta ole valmiina illoin päästä se takaisin kokoonpanoon. Okei. Okay. Toi motivoima on varmaan nyt ihan bullshittia, siis oikeesti. Se on pidetään toi rauhoittava tossa. Puros vaikutti arvostavan rauhoittavaa puhettasi. Nonni, on se kova. Ja kokonaisuus nousee 8-2. Vitsi miten OP:t. Onks toi rauhoittavaa joku kunnon häksi tässä? McTavidilla on jo 26 pistettä täällä näin, se on varmaan ihan ylivoimaisessa. Oi, kato Eberle, hyvä, että Eberle nousee sieltä, koska Eberle tarvii pojoja. Ja muutenhan tää näyttää hyvältä. Bärtsillä kato hyvin pisteitä alla. Kenellä ei oo sitten? No en minä tiedä. Täällä on ihan kaikille ihan hyvin pisteitä. Pitlikillä vaan kokonaisuus nousee vaikka 0+1 tossa noin. No kun se rooli on sentään oikea, niin nähtävästi kaikki toimii. Mitäs tuota maalivahdessa, niin täällä on sitten pelijako mennyt sille, että 27. Ja AHL:ssä Fukalle 9 ja Brosoa 7. Toi on kyllä... En tykkää. Mutta molempien kokonaisuus nähtävästi nousee. Kattokaa nyt paljon paremmin, kuinka paljon paremmin tää Fukalle on pelannut suhteessa tuohon Brosoaase. Kun muuten AHL:ssä nähtävästi Jaki... Mitä? Jakimov? Täh? No Puljujärvi, Petaan, Kapanon, no, on ihan hyvät pisteet kaikilla täällä. Onko täällä jotain, joilla huonot pisteet? No Slepysen, mutta kun se ei olisi pelannut niin paljon pelejä edes. Okei, no ei toi mua huoleta. Sinällänsä antaa olla tossa noin. Voisin katsoa ensinnäkin tätä koko liigan meininkiä. Bakersfield Condors on nähtävästi koko AHL-liigan kakkosena tällä hetkellä. No se lupaa kyllä hyvää. Katsotaan sitten tätä ylivoimaprosenttia. No se on siellä ihan kärjessä melkeinpä. Ja entäs alivoimaprosentti sitten? No se ei ole kauhean hyvä, mutta sekin on tossa ihan hyvillä sijoilla sitten loppujen lopuksi. Katsotaan sitten NHL. Otetaan täältä taas koko liiga. Ja katsotaan, että missä mahdollisesti ollaan. Pisteprosentti. Me ollaan. Ei oo totta. Miten me ollaan näin hyviä? Tää ei toimi. Pakko myydä se Talbotti varmaan nytte. Ei oikein tuu hyviä varausvuoroja oikein. Ei kyllä... Tää on ihan kauheeta. Ei pitäisi olla noin hyviä. Kohta mä myy koko tiimi. Alan pelottaa jotain AHL-yri siellä jengissä ja siis ei. Huhhuh, ja koko liigan paras ylivoima. Siis täh, mitä mä oikein häksään tätä peliä täällä. Siis ihan huolella. Ja sitten, no alivoima nyt on jotain. Kökköä. Tuolla noin, hyi. No joo. YVL on kato McDavid, niin se vähän pistää noita pojoja aika hullulla tahillilla tuolla. Ajattelin kyllä ensinnäkin niin saada jotain hyviä varausvuoroa aikaa tällä ekalla kaudella, mutta kun ei nähtävästi mihinkään. Katsotaan vähän näitä hintoja. Ei fanipalautetta ottelulipuista. Pähkinäsekoitus on todella kallista. No sitten lasketaan. Kioskissa on melko hyvä tarjous. Kahvi. Kahvi, nostetaan, älä usko edes. Mehu, menee ylöspäin. Pähkinäsekoitusta laskin. Vesipullo, lasketaan. Kioskissa, terveellinen juoma. Nostetaan. Joo. Noni, siinä on sitten kioskihinnat. Näin tää varmaan toimii. Siis näin mä voisin ajatella, että tää toimii. Onko täällä fanipalautetta? Ei fanipalautetta. Pysäköinti, ei fanipalautetta. Jaahas, ei sitten. Parkkipaikkakin on ihan kohta valmis jo. Nää näyttää hyvältä, mutta kohta kyllä päivitetään joukkueen myymälä ja otetaan sieltä se
omistajan tavoite jossain vaiheessa tässä, mutta nyt otetaan vielä vähän, katsotaan, että jos nyt ei semmoista tappioputkea ala tulla tässä kauden alussa, niin kyllä on pakko hankkiutua jostain jätkistä eroon tässä jengissä. Tämä näyttää huolestuttavalta. Tämä piti olla rebuildi, tämä koko homma täällä. Jatketaan simulointia. Anaheimia vastaan. 5-3 voitto. No niin, hyvä rankkari hävi, mutta siitäkin sai pisteen oikeesti. Ärsyttävää. No niin, hyvä, hävitkää nytte. No niin, Philadelphia vastassa. Jos tosta nyt hävitte, niin sitä on kyllä kunnioitettava. Matt Hendricks voi palata kokoonpanoon. No niin, Burrows lennät pihalle taas. Tosin se on kyllä noussut yllättävän hyväksi. Hendricks on... Kattokaa se, reservihyökkääjän rooli. No, ihmeellistä juttua, hetkinen. Antti olla, mä pidän Burrowsin kokoonpanossa. Se on parempi kuin perhana... Hetkinen, eikö sun pitänyt tehdä just silleen, että sä otat ne huonot pelaat takas kokoonpanoon tai jotain? Antti olla, Burrows on parempi. 2-0 voitto Filistä. Ei näin. Minnesota, hyvä, hävitkää. No niin, Winnipegiin vastaan ei mennyt se edellinen peli hyvin. 5-3 tappio siitä. No niin, hyvä, taas hävitti Winnipegille. Hyvä. Jes, Slepysen päkkii. No niin, Puljujärvi nousi kokonaisuudessa. Jes. Pidetään pekki tuolla vaan. Slepysen pitää kyllä pistää takas YVlle. Gregory häipyy. Ja näin ollen sitten jatkuu simulointi Kolumbukseen vastaan promoilta. Otetaan vähän simulointia tuonne kuun loppuun. Sven Bärtsi asennetta parantuu sieltä. Häviö Kolumbukselle. Hyvä. Ja Bogdan Jakimovkin voi palata sitten takas. Jakimov takas siihen kakkosketjun oikeaan laitaan. Ja tästä jatkuu simulointi. Tavoitteiden päivitys. Olen päivittänyt omistajan tavoitteesi joukkueen nykyisen tilan mukaan. Älä jaksa. Siellä on varmaan se kotipelipäivitys nyt, että 20 kotivoittoa. Ja tuolla ei ole nähtävästi mitään huolestuttamisen aihetta. Hei, Tampa on kyllä niin kova jengi, että sillä... Niin, Benoit Pouliot on loukkaantunut 29. joulukuuta, se ei ole kauhean pitkä aika. Voidaan pistää vaikka Matt Hendricksinen ykkösketjuun tai jotain. Ja pysäätäpä se simulointi. Koska tuolla on parkkipaikassa hommeluksia. Ja kykyjen etsiä kävi nyt se hyökkäät läpi VHL:stä. Joten sitten mennään ja käydään sitten 2 viikon ajan pakkeja läpi VHL:stä. Noin. No niin, ja sitten. Parkkipaikka. 2 päivää jäljellä. Päivitä ja ylläpidä. Joukkueen myymällä ylläpidä. Joo, hoidetaan. Mä oon tulossa. I am incoming. No niin, tästä näin. Korjaa. 7 päivää jäljellä. Tuossa pitää varmaan vähän ennakoidakin tai jotain. Ainakin voisi olettaa noin. Eihän täällä muuta ollut. No, siinä tapauksessa simuloidaan se kuun loppuun sitten sieltä. Näin ensinnäkin vuoden loppuun. Vaikka tuohon tammikuun ekaan päivään. Sitten katsotaan uudestaan nuo hintoja vähän tuolta noin. Ja muuta hauskaa. Mark Fein menettää... Arizona häviö. Jes, hyvä. Hävitkää nyt vaan. Alkakaa häviämään. Ja Burrows loukkaantui. Nonni. Sinne meni Burrowsin. Noni, sinne meni asennekin samalla. No ei. Pistetään... Kato, Hendricks nousee heti 8-2 kokonaisuus siitä vaan. No tämähän on mukavaa, mutta pistetään Stolli tohon noin. Tätä varten mulla on näitä ylimääräisiä jätkiä täällä. Tää toimii tällä hetkellä täydellisesti tää, ettei ole tarvinnut ketään nostaa farmista vielä yhtään mihinkään. 5-3 voitto, kato, mä pyrin siihen, että pidetään ne, jotka on siellä farmissa, niin ne pysyy siellä farmissa. On alettu häviämään, se on hyvä. Aha, voi että. No joo, ei tossa nyt ole niin paha, että pistetään sinne se Rakovina sinne maaliin. Viimeaikaisten suorituksen vuoksi. Talbot, menetä vaan. Siitä vaan. Ja häviö Losille. Ja Fugale takas. Kattokaa, Slepyshev nousee. Se on jo 80. Puljärvi on jo 79. Kapanen nousi 79. Yes, mahtavaa. Klinkhammerin kokonaisuus nousee täällä. Meneekö tuolla joukkoilla AHL:ssä niin hyvin, että ei mitään? Kokonaisuus nousuja siellä. Vancouverin vastaan. Kato, nyt on taas tasattu noin voitot ja melkeinpä. Että kyllä tästä karu todellisuus alkaa kohta ja sitten se on kivaa. Vancouveriltakin häviä, jes, ja enää 19. Ja sitten katsotaan vähän statseja taas. 38-82 peliä takana. Täällä pitäisi olla nyt siellä kioskissa nyt jotain päivittämisen arvoistakin pikkuhiljaa. Eikö täällä ole tää päivät mennyt jo? Katsoo tätä kioskia täällä. Ermotton pitää karmeaa
Limonadi jää ostamatta, okei, lasketaas vähän. Terveellinen juoma, no okei, lasketaas vähän. Mehu on ylihintaista, lasketaas vähän. No niin, vesipullo on ostetaan sitten. Pähkinäsekoitusta, no niin, lasketaan. Siinä taisi ollakin. Onko täällä jotain fanipalautetta? Ei ole yhä mitään fanipalautetta mistään ihme paidoista, ärsyttävää. Alakatsomatta ei kiinnosta minua. Siihen hintaan, ei kiitos. Lasketaan vaikka kahdella pykälällä sitten. Mut päivitä ja ylläpidä, eli nyt niitä kioskeja pitäisi sitten... hetkinen. Kioskit. Tämä näin. Päivitys. Noin. Siitä lähti päivitys menemään. Parkkipaikka ykkönen. Omistajan tavoitteen vaatimus. Hetkinen. Parkkipaikka kakkonen. No niin, täällähän vaan kaikki vaan nousee joka paikassa. Loistavaa. No niin, katsoo vaan miten käy, miten käy, miten käy. Stadionin ikä yksi. Hetkinen, eikö se ollut siellä omistajan tavoitteessa, jos se oli nimenomaan se kioski? Vai sitten joku joukkueen myymälä? No sitten oli aika fail, jos se oli joku joukkueen myymälä eikä se kioski. Joukkueen myymälä on oltava hienompi. Päivitä pysäköintitaloa yhden tason verran. Myymälää yhden tason verran. No sitten päivitetään. Tässä on tässä vuodenvaihteessa hyvää aikaa. Nyt kun kaikki on jossain ihme talvilomilla ja hirveet maksaa se ja kaikki korjaaminen tosi paljon talvella. Totta kai. No en tiedä. Voisin kyllä ainakin kuvitella näin. Kioskessa joukkue meillä on 98 kautta 100. En mä nyt sitä ala tässä vaiheessa päivittämään, mutta parkkipaikkaa niin vois kyllä korjaa. Noin. Siis mun piti päivittää se, ei korjata. No pelaajatilastoissa McDavidilla on jo 41 pistettä, mutta se on kyllä pelannut 38 peliä että siltä pohjalta, mutta no niin, Lucic Eberle siellä yhä, okei, Bärtsi vetää hyvin pisteitä, mutta se ei näy yhä vieläkään kokonaisuudessa nähtävästi. Joo, joo. Ihan okolta näyttää täältä näin. Onks vieläkään saanut pitlikki maalia? On, silloin jo 3 plus 2, on se kyllä semmonen tekijä siellä. Nelosketjussa. Katsotaan AHL. Missä sun slepyseevi? No se ei kyllä mitään hyviä pisteitä ole pystynyt tekemään nähtävästi, mutta sillä, silti vaan kokonaisuus nousee tai jotain. Eiku hetkinen, nyt se on kyllä pudonnut takas 79. Entäs Puljujärvi? No sekin on 79, okei, ei tos mitään. Lander, Jakimov ja... No niin, tommoselta. Okei, en mä nyt enempää lähde tuossa miettimään. Voisi katsoa sitten joukkuetilastot ja onko yhä Bakersfield Condors missään. Aha. Johtaa ainakin divisioonaa liigassa yhä neljäntenä. Ylivoimaprosentti tossa noin about siellä 7. Alivoimaprosentti aika heikko. Yksi liigan melkeinpä huonoimmista. Mutta ei se mitään, kun tässä nyt on menty tätä aikaa eteenpäin. Pisteprosentti on semmonen, että... No niin, hyvä. Ollaan pudottu. Yes. No niin, ja putoaminen toivottavasti jatkuu myös tästä eteenpäin. Koska ylivoiman prosentti on no yhä aika hyvä, mutta alivoima on varmaan ihan brutaali. 7,6. Antaa ollakin. Ei siinä mitään. Vielä viimeinen kuukausi sitten tästä näin tammikuu ja sitten helmikuusta aloitetaan sitten seuraavaa videota heti tosta Nashville-pelistä. Kyllä vai? Eiku hetkinen. Vois mennä tonne All-Star-otteluun kattoo niitä rostereita ja päättää siihen. Joo, tehdäänpä näin. Tehdäänpä näin. Joten pistetään sitten tohon noin simulointi. Kykyjen etsiä, eli se meinaa sitä, että VHL ja maalivahdit. Maalivahdit yksi viikko. Noin. Ja tästä jatkuu. Burrows voi palata, joten en tee ketjumuutoksia toistaiseksi. Vain jatkan eteenpäin. Kolumbuksesta vastaan. Ja siitä tulloopi häviö. Hyvä, hyvä. Antaa vaan. Antaa palaa. Cam Talbot. 900. No tää nyt ei oo. Aha, pitää mennä kokoonpanomuutoksiin. Ekaa kertaa. Nonni. Yes. Organisaatiosta mä nostan tänne jonkun ihme Rakhovinan sitten. Noin. Nosta, nosta. Noin, sinne tuli. Farmista nostamisesta. Rämönkin kokonaisuus vaan nousee täällä näin. Pistetään se tohon noin, ja sitten vois pohtia sen kanssa asennetta nähtävästi, että sillä on jotain asiaa mulle. 5-2 häviö Bostonille. 7. tammikuuta 2017. Tossa vaiheessa... Ja...
Ja tossa on yksi pelaajatapaaminen käytettävissä. Käydään edes katsoa, mitä Rakovinalla on oikein asiaa mulle. No mikä sulla on? Kiitos tilaisuus. Tämä nosto NHL tuntuu mahtavalta. Paikka tässä joukkueessa ei ole taattu. Otetaan jämäkkä. Ja on tyytymättömämpi. Hän ei vaikuttanut pitämään jäväkästä sävystäsi. No ei niin, koska sä matkaat alas joka tapauksessa. Ihan kohta, 3 päivän päästä. Älä nyt ala leijumaan jätkä siellä. Ja simulointi jatkuu, otetaan vaikka tohon noin. Nuu Joisia vastaan. Seuraava peli. Toivottavasti häviit. Hävitkää nyt. Hävitkää. No niin hyvä, 5-1. Loistavaa. Ja sinne meni Henriks ja otetaan täältä näin Burrows takaisin. No niin, sitten on sitten VHL tehty myös kykyjen etsijän mielestä, joten voidaan siirtyä Quebecin liigaan. Täällä sama, että 5 viikkoa hyökkää, tosta noin. Cam Talbot takaisin. Noin, mä pistin sen takaisin ykkösmaalivahdin paikalle, mutta nyt pitäisi... Aha, vaihtotarjouksia. Vaikuttaakohan tää joukkueen, kemiaan? Hetkinen, mitä ihmettä. En mä oo näitä treidaamassa täältä. Mä pistän tänne Eberle ja Russelin. Noin, nyt kun noin jätkät on tuolla, niin tuskin täällä tarvii muuta muokatakaan. Ja sitten, jos sä sen simuloininkin... Aha, no niin, se menetti ominaisuutta asenne. Yes, kyllä, näin on. elikkä, San Josella näyttää porskuttavan tällä hetkellä. No sehän on mukavaa. Ei tarvi siltä sitä ykköskierroksen varausvuoroa ainakaan kaivaa enää tossa vaiheessa. Täällä on Rakhovina. Minäpäs lähetän sut farmiin noin. Sinne meni asennetta, voi voi. Ja jatketaan kalenterilla taas. Siihen pisteeseen, siihen All-Star Game-pisteeseen. Hetkinen, se voisi olla varmaan kiinnostavampaa näyttää se All-Star Game-rosteri. Sitten siinä seuraavassa videossa. Ahas. Rangersin ykköskierroksen varaus. Ja Russeli Edmontonin kolmoskierroksen varaus. Rangers tarjoaa ykköskierroksen varausta. Joo. Mähän näen täältä muokkaa vaihto-osiosta jo aika helposti, että paljon täällä Rangersin ykköskierroksen varauksella on vaihtoarvoa. Ja kuulepas, mä vähän ennustelen, että ei se paljon oo. Tuossa näkyy tuo joukkuerekordi 24-16-2. Mutta kyllähän tää nyt silleen sinällänsä toimisi, että juu. Vaihtoarvot kohillaan. Vois kyllä itse asiassa melkeinpä jopa hyväksyä, että vois nostaa vaikka vähän jotain kokoonpanoa siellä Rangersin ykköskierroksen varaus. Ai että. Eikä Rangersilla ole mitään prospektejakaan siellä. Mut luopuisko Russellista oikeesti noin helposti? Mut tosta saisi ihan varmasti jonkun hyvän draftiäijän sitten ensi kesänä. No joo. Kyllä mä voisin tän. Mennään vaan. Vaihto hyväksytty. Onneksi olet samaa mieltä. Oho. Useita asennemuutoksia. Nyt pitää tehdä sitten asialle jotain. Siirrytään kokoonpanon muutoksiin. Sitä menestystä. Mä tarvin kyllä 7-pakin. Mä kiinnitän jonkun vapaista pelaajista sitten tonne. Tehdäänpä näin. Ja Feinin kokonaisuus vaan laskee siitä. No mitäs ihmettä sä haluat? Lopetetaan simulointi, koska kohta tulee joku loukkaantuminen sieltä. Käydäs katsoa tää yksi pelaajatapaaminen. Siellä on varmaan vähän asiaa. Olisiko se kerralla just nimenomaan? Nyt pitää koittaa jotain muuta vaihtoehtoa. Kemia. Etäinen. En ole iloinen siitä, että pääsit kaupata pelaajan Chris Russell. Se on mielestäni... Se muuttaa pukukoppia. Tavataan. Se on vaikea päätös. Pahoittele, että se vaikutti sinuun noin. Koitetaas. Ei reagoinut tyyneen lähestymistapaasi tähän asiaan millään tavalla. On siinäkin kyllä jätkä. Sitten kun katsoo tätä, niin tulee semmoinen fiilis, että täältä ei vaan yksinkertaisesti ole ketään kiinnitetty. Siis koko ihme kesän aikana tyyliin. Otetaan tuosta vaikka Wisniewski, koska miksi ei? Tämä rooli on top 6 ja se kelpaa vallan mainiosti. Tarjotaan sopimusta Wisniewskille. Kyllä on näiltä osin ainakin se ensi kesän drafti kyllä hyvin tärkeä. No niin, asennetta takaisin Faineylle. Jääaikaa 8-4 turpia. Mitä? Olen päättänyt kieltäytyä. En usko, että tämä joukkue on menossa haluamani suuntaan. Haluan voittaa nyt, eikä tämä joukkue minusta pysty siihen. Mieleni voi kuitenkin muuttua, jos saan lisää rahaa. On siinä kyllä ahne paskiainen. Jos saan lisää rahaa.
Huh. Nää jätkät ei enää pyydä mitään. Adam Bardi ei nähtävästi pyydä mitään. No, miksi mä otan tätä ihme Bardia tästä? No niin, tarjous sopimusta. 0,7. Kahden suunnan sopimuksella noin. Oli kyllä aika tympeetä. Ei ole menossa siihen suuntaan. No niin, sä oot tommonen vanha ja sä haluut saman tien sen Stanley Cupin sieltä tai ei mitään tai jotain muuta hauskaa, niin on siinäkin. Varmaan tulee Bardilta ihan semmonen samanlainen kommentti, että sopimustarjous hylätty. Katsotaan, I call it. No sitä ennen Hendricks kuitenkin. Mä menen pois tästä, niin se tulee, että sopimustarjous hyväksytty. Päätös helppo tehdä. Pistetään Bardi kokoonpanoon. Tää ihme Sekera on kyllä pikkasen ongelmallinen jätkä. Mä taidan heittää sut ihan niinku pois kokoonpanosta. Toi kuulostaa jotenkin niin ironiselta, että tossa niinku Canucks voitti, Canucks voitti, Canucks voitti. Omistajan halukkuus muuttoon on tyhjä. Nyt on semmonen paikka, nyt on paikka. Mukava liittyä joukkueeseen. Ilman joukkuetta oleminen tuntui oudolta. Ja niin, pidin sinua silmällä jonkin aikaa. Pistetään rauhoittava. Ei reagoinut. Millään tavalla. No ei sitten. Et se on niinku semmonen neutraali tai jotain tämmöstä hauskaa. Pitlikillä on kemiaa tässä tiimissä. Sehän on kivaa. On, on. Clefbomin rooli on top 4 nykyään, jotenka sinne noin ja saat top 4. No niin, piti muistaa tääkin, että Clefbom nouse mihinkään, jos siellä top 4, joten pitää muistaa pitää siellä top 4 sitten. Nurse on top 6 yhä. No niin, sit voidaan vaihtaa tää tälleen näin. Kraivan peli aika vähän putoo hetkinen. Mä nostan Kraivan kulkaas ykköseen. Noin. Annetaan Kraivalle tilaa. Loistaa. Ja tuo näyttää hyvältä. Petanin kokonaisuus vaan nousee ja nousee. Ja puolustuksessa näyttää siltä, että tämä on top 2. Reinhardt on top 2. No sitten mä nostan sut ylös tosta noin. Noin. Ja näin. Se näyttää mukavalta. Tosin vielä maalivahdit. Minä haluaisin tuota noin niin pistää täältä näin Fukalen, koska sä oot F2 ja sä oot F2 kanssa, niin siksi tota noin, niin tehdäänpäs näin, noin. Nyt on Brosois siellä ykkösenä. No niin, tottukaa siihen ajatukseen. Tuo fanien tyytyväisyys oli kuulemma ihan romahtanut johonkin ihmeen 7-5 täältä, niin mä tarviin nyt vähän tietoja, että mistä tämä nyt oikein johtuu. R3:sta. Joukkueen, aha, tää on vaan AHL. No niin, NHL. Anna tänne nyt. Tuppas. Ja tääkin on taas niinku viimeisimmän ottelun yleisö täysillä täällä. Alakatsomot eivät kiinnosta minua siihen hintaan. No niin, sitten lasketaan. Lasketaan sitten 118 sitten tai jotain. No en tiedä, kun se on loppuun myyty kuitenkin, niin mitä järkeä. Kioskissa. Ranskalaisannos. En voi uskoa paljon ranskalaisannos ja hotdogi kasvaa. Pikkasen näitä tuli liikaa tänne. Missä on? Kahvi on kokeilemisen arvoinen. Okei, otetaan se kahvi ensin sitten sieltä. Meneekö nää jossain aakkosjärjestyksessä tai jotain? Joo, siinä oli kaikki tältä erää. Onks täällä viimeinkään? Ei täällä ole mitään. Täällä siis oikeesti. Antakaa nyt jotain. Aha, veloittaa pysäköinnistä. Pitäisi pestä auto samaan hintaan. No lasketaan sitten 17. No niin. Päivitä myymälää. Päivitä pysäköintitaloa. No sitten päivitetään. Joukkueen myymälä. Päivitys. Noin. Menemme takaisin simuloimaan. Fanin luokituskato laski johonkin 80, kun se oli äsken vasta 94. Ja sitten pukukopin kemia 68. Sekin on aika huono, mutta se nyt on ehkä ihan ymmärrettävä. Jotenka jätetään seuraavaan videoon odottamaan sitten tämä All-Star Game. Aha, hyvää työtä. Odota, että asettaminen tavoitteet saavutetaan. Jatka saman malliin. Onnistui. Myymälä. On lisännyt 20 000 tänä vuonna käytettävissä oleviin varoihisi. Kiitos. Tästä näin. Arizonassa. Voitto. Ei ole hyvä. Hävitkää. Häviä Florinalle. Hävitkää. Hyvä, häviisitte siitä. Näin. Kiitoksia tästä. Nashville. Olkaa hyvä ja hävitkää. Toivoisin sitä kovasti. Kiitos. Kiitos kun tottelette. Kuin kiltit peluit siellä. Mutta Calgarysta 5-1 voitto ei ole hyvä asia. Toki ehkä oli mainos kikkahommeleille ja niitten myötä. Anaheimia vastaan. Älkää nyt hyvä, hävitkää vaan. Kyllä. No niin, Cassian vaan nousee siellä ja nyt tuli San Joselle tappio. Slepyshev nousee. Ja sitten on All-Star päivä. Ja tähän lopetellaan nyt tää video tältä erää. Katsellaan sitten, että mihin jengiin lähtee Eberle ja mitä vastaan. Mulla on noita
mietteitä oli tuolla kaivettavana, eli Talbot ja Eberle, niin niistä pitäisi hankkiutua eroon jossain tässä loppukaudesta. Nyt sitten täällä asenteesta otetaan vielä yksi pelaaja keskustelu täällä Sekeron kanssa. Sä oot tyytymätön, no joo. Mutta haluan tulla kaupatuksi muualle. No, okei. Okay. Ei siinä. Teet töitä, jotta saat otteesi paremmiksi, niin yritän etsiä sinulle uuden joukkueen. Okei, okay. Lähestymistapa ei toimi. Hänen asenteensa huono, niin no niin. Okei, okay, no ei siinä. Sekerästä sitten hankkiudutaan kans eroon. Tavalla tai toisella. No joo. Se siitä. AHL joukkue CTC-8071 NHL-909182. Ja päätetään video siis sillä, että katsotaan vähän näitä tilastoja vielä tähän loppuun, että miten on mennytkään. Esimerkiksi AHL:ssä kun katsotaan, niin Puljujärvi on noussut johtavasti pistemieheksi 33 pisteen, mutta muillakin on nähtävästi samoja pistemääriä. Niin kuin esimerkiksi Petaanilla, se otti sen maalien mukaan nähtävästi. Missä Slepyshev on? Slepyshev on parantanut huomattavasti peliään ykkösketjussa. Se on ihan jees. Mutta, mites muuten? Maalivahdit, peluutus. Miten se on mennyt? Häh? Tää on jossain nollapeleissä täällä. No niin, eli 2019, eli loistavasti sinänsä pelannut tasan nämä jätkät täällä. Vaikka kyllähän sen tilastosta huomaa, että Fukali nyt vähän paremmin on pelannut. Ja muuta hauskaa. No se on sitten NHL:ssä sama. Täältä löytyy Rakovina pelas kahdessa pelissä. No sehän oli jänskää. Rämö 16, Talbot 40. Okei. Okay. Ja sitten otetaan vaikka pakit kerrallaan täältä. Kattoo, Larssonilla on hyvin ollut nyt pisteitä, tuossa ei kerran nyt on ollut kokoonpano ulkopuolella. Fein nollilla, pari nollilla, vaikka pelaa ykkösparissa. No, antaa pelata siellä. Ja mulla nyt on muitakaan sinne tungettavana. Sitten katsotaan näitä hyökkäjä, niin olisikohan siellä McTavetti varmaan siellä kärkijätkänä. 56 pinnaa, noniin. Näin. Luutsikki. Pärtsii 35 pinnaa silti kokonaisuus, ei näytä nousevan yhtään mihinkään. No niin, tästä sitten informaatio, että mitä teen väärin, koska siis, no, niin. Elikkäs tämmöttiin, ja Burossikin sieltä, oho. Ja kyllähän tässä aika moni on pelannut kaikki tärvet pelit, mutta ei läheskään kaikki. Täällä on Henriks, Buross ja Puljotti. Oot olleet loukkaantuneena. Ja sitten katsotaan vaikka koko NR. Koko NR, missäs McTavetti on koko liigan pistepörssissä. No se on ihan siellä kärki kahinoissa, kun Kane on noussut sieltä nyt sitten pikkuhiljaa liigan pistepörssin kärkeen. Pakeissa sitä johtaa kukas muu kuin Brent Burns. Boston johtaa mukamassa jotain liigaa täällä. Siis tää on kyllä, siis tää on julmaa maailmaa, että mulle otettiin, tein kaupat siitä Bostonin ykköskierroksen varauksesta ja mitä minä saan? Minä saan kuraa niskaani. Siis tämä on ihan käsittämätöntä. Ja Winnipegillä menee nähtävästi aivan loistavasti, kun kerta Helepoikilla on näin paljon voittoja tossa. Katsotaan, kuka on voittamassa Calderia pikkuhiljaa. No siellähän on Auston Matthews aivan ylivoimaisessa johdossa 42 pisteellä. Laine 29, Marner, Hyman, Nylander noussut 84 jo. No tulokas maalivahtaja, en usko, että on kovinkaan monta, ja eipä niitä ole käytännössä yhtään mitään täällä. 16 peliä vetkevuudilla. Noniin, olisiko se siinä? Hei, vois lopettaa tämän videon. Noniin, nyt mielipiteitä kehii. Mitä tapahtuu, missä ja milloin? Antaa palaa, antaa paukkua. Paukuttakaa nyt ihan huolella tässä. Antaa palaa. Näkemiin tältä erää.